Thank you.
raitioliikenteelle. Toistetaan vielä, eli Mikonkadun valojärjestelmä on tällä hetkellä nurin. Ja meillä ei myöskään toimi kamerayhteys tällä hetkellä Aleksanterin kadun puolelle. Minkä vuoksi molemmista suunnista joudutaan nyt pyytää ajolupia? Eli Aleksanterin kadulta Mikonkadulle käännyttäessä tai Mikonkadulta Aleksanterille käännyttäessä, niin pyydetään ajolupat. Käytännössä koskee linjoja 2, 7 ja 5. Toki jos muuta liikennettä siellä on, niin silloin myös näitä vuoroja. Mutta suoraan Aleksia pitkin saa ajaa omin lupin. Se vaihe Aleksin ja Mikonkadun risteyksessä on tällä hetkellä käsikäyttöinen. Thank you.
Huomenta.
Kiitos.
valinnan.